Kästner hiipii, kääntö toiselle puolelle. Ruslan Ishakov. Hienosti viivaan Larssonin laukaus, ja nyt se viivalla toimii! Henrik Larssonin uran ensimmäinen pudotuspelimaali, ja TPS ylivoimalla 1-0 johtoon, kun 11.55 on otteluun vanhentunut. Pajuniemen laukaus, pieni kulma, Ivarsson pitää alueen. Pajuniemi jälleen keskusta, Pärssinen on vapaana, kääntää laukoon toppaan! Siitä ulos ja peli jatkuu. Pärssisellä kaksi loistavaa paikkaa nyt tässä toisessa erässä. Ja Pärssinen show jatkuu, maalin eteen, mikä syöttö! 2-0! Nyt Pärssinen syöttää ja Topias Haapanen tuikkaa TPS:n 2-0 johtoon. Olipa hienosti pelattu, ei hämmentynyt Pärssinen ollenkaan tuossa tolpastaan vaan. Hakee sen kiekko ja etsii sen, kun ei ampumalla kertonut meni. Etsii se Haapasen, mikä sieltä tulee, jäähuaitos tulee suoraan tonne ja... Viiva, siinä valmiina Saarijärvi ja Haapanen pääsee taklaamaan. Saarijärvi ei tässä horju. Ja nyt tulee taklauksesta sitten rangaistus. Se osuu sinne polviin, Pospisil jää jäänpintaan. Kyllä se on ulos. Emil Viron ensimmäinen finaali päättyy tähän isoon rangaistukseen, joten nyt luvassa myöskin Lukolle sitten 5 minuutin ylivoimaa. Hänellä nyt jo 22 torjuntaa ottelussa ja siitä tärkeä aloitus voittoon. Gregoire viivaa, nyt on press ja tulee Vispaa Rami, press ottaa Lukon reppu selkään. Ylivoimamaali kävelee sisään ja kaventaa 1-2. No niin, se kaveri heräsi sieltä sitten 11 hetkellä. Nyt ne oli vaihtanut tuossa puolia jo, en tiedä olisiko lähtenyt pyörittämään lyhyeltä just sillä mitä sanoit, että pressi tuohon keskelle. Nyt sai kiekon siihen, yksi pitkä miina siitä ja... Se tulee päätökseen, Gregoire nappaa vielä kiekon viivasta laukoo, Rämö torjuu eteen ja siitä kiekko jää jalkoihin. Aleksi Saarelaami kiekko saattaa maalin takaa ja tasaviisikon mennään, laukaus raudoissa kilisee ja jää siihen maalin kulmalle. Ja sitten Ivarsson varmistaa, että Rämö saa kiekon. Hän on ensimmäistä kertaa urallaan pudotuspeleissä. Kiekko maalin eteen, Hakuinen ohjaa tolppaan, siitä ulos ja Ville Lajunen kiekolle. Ishakov. Siitä haastoon kääntö. Jaane Intonen, loistava paikka. Ja vielä tulee Kästnerin laukaus. Se mailoista yläilmoihin ja peli katko. Olipa taikurimainen syöttö siihen. No, osuuko siinä, ottaako Lukon pelaaja kunin roppaa? Joo, Glocki ottaa kädellä, hanska kädellä siinä ja hanska heilahtaa. Ja... Aivan loistava startti, voidaan tässä vaiheessa sanoa finaalisarjalle, kun Nurmen kääntö, Nyman ja Rafki tulee ja ilmoittaa, että nuoresta iästään huolimatta hänkin on jo isännän asteella. Ja sitten viivaa ja Pajuniemi laukaus! Ja mikä laukaus! Lauri Pajuniemi, TPS 3-1! Oi, tuossa vähän roikku toi ilmassa, vähän hätäsee, siinä yritti koko ajan Lukko pistää, kauhean kiire hyökkäykseen. Ja silloin tulee tämmönen Pajuniemi, joka katkaisee sen hyökkäyksen sinisellä ja on toi kuti kauhea. On se kauhea ja Raipen ilme. No, pojat pelas hyvin. Odet kiitää alueelle sisään, kääntömaalin eteen! Torjunnasta rimaan, Saarelan paikka, ei maalia. Monta rimaa tuo Tepsin päädyssä on ollut. Siitä tulee nimittäin, se menee Rämön torjunnasta ylärimaan. Pappalo jatkuu päädyssä ja sitten on Pajuniemi, mikä rysty ratkaisu! Ja se on 4-1 ja nyt alkaa olla lopun alkua. Pajuniemen illan toinen ja TPS 3 maalia edellä, kun 3.36 on kellossa. Ja nyt sitten... TPS voittaa 4-1 ja sanonpa vain Ari Wallin, että... Tämä oli sellainen aloitus, että oksat pois. Ensimmäinen finaali pelattu tällä Kivikylän areenalla ja ottelu on päättynyt TPS:n 1-4 voittoon. Ensinnäkin onnittelut voitosta TPS:n valmentaja Raimo Helminen. Kommentit ottelusta. Kiitoksia. Kova peli. Lukko oli vahva. Erittäin vahva pelissä. Meillä ehkä kävi tuuria, niin oltiin tehokkaita, niin sitä kautta me voitettiin peli, mutta kyllä Lukko oli vahva tänäänkin, että niin kuin tiedettiin, että hän on erittäin kova joukkue.
mutta tiukkaa pelaamista. No, tunteet oli aika lailla pinnassa, mitä tietenkin finaalimatsille voi odottaakin. Ja isoja rangaistuksiakin jaettiin puolin ja toisin. Näetkö itse, että ehkä vähän läikky yli molemmilta puolilta, vai oliko ehkä pilli enemmän herkässä tänään? No, en osaa siihen oikein sanoa mitään tuon tuomaritoimintaa. Ja tietenkin tunteet on pelissä mukana. No, heti huomenna sitten jatketaan alle vuorokausi aikaa palautua. Mitäs ajatuksia näin tuoreeltaan huomisesta? No, peli varmasti vielä kovenee, että sen tietää, että Lukko tulee vielä kovempaa. Se nähdään sitten huomenna, miten pelin käy. Kiitoksia näistä kommenteista ja tsemppiä huomiselle. Kiitos. Ja sitten kommenttivuoroon Lukon valmentaja Erik Hämäläinen. Tänään 1-4 tappio ensimmäisessä finaaliottelussa. Kommentit pelistä. Sarja on avattu ja me oltiin tänään jännittyneitä tuossa alussa. Ja ei päästy ihan parhaimpaamme. Saatiin siihen kavennus 2-1 ja vielä oltiin pelissä mukana ja saatiin siinä painettakin aikaiseksi, mutta ei sitten tulosta. Me ei saatu tulosta aikaiseksi. Sarja jatkuu, mitä ei ole menetetty. Huomenna jatketaan. No, isoja rangaistusminuutteja vihellettiin tässä pelissä molempiin suuntiin. Tietenkin varmaan näkyvämpinä tuo Christian Pospisilin lopuun 20 käytös rangaistuksesta. Onko tuo juuri ehkä tuommoinen tunteiden hallinta ehkä joku teema, mikä pitää huomenna sitten olla parempaa, että jos meinaa tässä sarja tasoittaa? No, varmasti sekin, että tunnetta pitää pelissä olla ja se pitää osata sitten kanavoida oikeisiin asioihin. No, osaatko näin tuoreeltaan vielä sanoa, mitä muuta huomiselle sitten tehdään Lukkoleirissä toisin? No, ei näin nopeasti vielä tehdä mitä päätöksiä. Huomenna sitten katsotaan, mitä ollaan keksitty. Se nähdään sitten huomenna. Kiitoksia kommenteista, tsemppiä huomiselle. Kiitos. Jälleen Kesterömme yrittää sinne maalin eteen, mutta hyvin peittää Saarijärvi ja sitten Odet. Ja samalla erään viimeinen minuutti, Odet levittää. Repo tulee, Vispa laukoo, Karejev torjuu. Ja tuomari käsi on pystyssä, jolta rangaistus sieltä on tulossa. Sebastian Repo, olipa komea kärkki Schalkovi, jolla päästiin tuohon maalin eteen. Ja kampituksesta TPS-pelaaja penkille. Viivalla levitys, Gregoa tulee, kääntää, Koivistoinen menee siitä Ivarssonin lavasta kohti Karejevia. Ja venäläisvahti ottaa lopulta kiekon haltuun. Hyvä peli viivaan, Antalainen laukaus muuttaa suuntaa. Sevänen vielä Haapasen mailla välissä, ottaako kakkua? Kyllä ottaa. Siinä sitten valitettavasti vain kamppailutilanteessa mailla jää jalkoihin. Viivaan Saarijärvelle, 15 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Koivistoinen laukoo ja nyt se menee etukulmasta sisään! Koivistoinen ylivoimalla, Lukko 1-0, kun 14.35 on pelattu ottelun toista erää. Ja tuuletuksesta näkyy, että nyt maistuu. Joo, kyllä maistuu ja maistuu täällä hallissa ja penkki räjähti tuosta saman tien. Odet ei pääse kiinni, Anttalainen hyvä rystysiirto, mutta siitä ei enää Intonen liikahda. Sitten puolestaan Aleksi Saarela, levitys ja toiselta puolelta ja Sebastian Repo. Laukaus Lajusella ja Saarela, pöytä on katettu maalin eteen. Ja Saarela katsoo ja pistää kiekon maaliin. 2-0, 16.37 pelattu. Ja katsotaan, nyt siellä joutuu Repo ainakin. Joo, siellä pieni kahnaus vaan maalin jälkeen Lajusen kanssa tuo päädyssä. Ei siinä ole kuin pieni muistutus. Saa niin sanotusti muikkarin siitä, mutta ei vaikuta sen suuremmin peli. Ja saman tien Jana Tunen sitten jalat liikkeelle. Ja jalkojen täytyy käydä, jos Saarijärven pystyy 1-1. Aika, mikä laukaus! Thomas Gregoire pistää aloitusvoitosta suoraan vastaan. Ja sinne helähtää 3-0. Ja nyt se alkaa olla sitten vähän ratkaisumakua lauantai-illassa. Ja se näkyy myös penkistä maalintekijänä 3-0. Thomas Gregoire. Nyt täytyy odottaa hidastus. Ei tullut seurattua peliä. Meillä oli joku monologi menossa, niin, kun siitä oli. Lähtee Liedes aloitusvoittoon ja pam! Oho, Ranne tommonen näpäytys Vantaimeria. Tuolla Springfieldissä AHL-puolella
Ja siellä muuten Daniel Odet, nykyinen seurakaveri, oli samaan aikaan myöskin Springfieldissä. Joo, kyllä kyllä. Repo, ja siinä on viimeinen ratkaisu. Sebastian Repo nostaa mailaa pystyy, tyhjä maali häämöttää edessä. Ja Repo myöskin tekee tästä sitten pudotuspelikevään ensimmäisen maalin. 9 ottelua ehti mennä ilman maaleja. Viimeinen niitti, sivallus tulee 4-0. Ja Repo tänään 1-1. Lukko voittaa 4-0, tasoittaa finaalisarjan voitot 1-1. Välipäivän jälkeen maanantaina sarja jatkuu Turussa. Ja toinen finaali täällä Kivikylän areenalla päättynyt. Se on päättynyt Lukon 4-0 voittoon. Aloitetaan kommentit TPS:n vastuuvalmentajan Raimo Helmisestä. Kuinka kommentoisi tilanottelu? No, Lukko oli meitä kilometrin edellä tänään. Me oltiin ihan matkustajia. Me oltiin ihan vaunuja ja ne oli vetureita, että ei ollut tänään meillä palaakaan. No, eilen 1-4 voitto täällä Raumalle ja nyt sitten 4-0 tappio. Osaatko sanoa, että mitkä ne oli ne tärkeimmät seikat, missä tänään jäätiin sitten jälkeen? No, me jäätiin vähän kaikissa asioissa jälkeen. Että me oltiin, niin kuin sanoin, että me oltiin niin perässä tulijoita, että meillä ei tänään ollut palaakaan tässä pelissä. No, nyt on sarja sitten 1-1 ja maanantaina jatkuu Turussa. Mitä ajatuksia näin tuoreeltaan tuosta kolmannesta matsista? No, pitää kunnioittaa, arvostaa kotijoukkuetta, erittäin kova joukkue. Meidän pitää vaan löytää uusia keinoja. Näetkö, että tuolla Turussa tulee jonkinlaisia voimasuhteen muutoksia, kun pääsitte kotijäälle? No ei varmaan mitään ihmeempää. Katsotaan, mitä maanantaina tulee. Se nähdään sitten maanantaina. Kiitoksia tästä illasta ja tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitos. Ja sitten Lukon valmennuksesta Erik Hämäläinen. Ensinnäkin onnittelut 4-0 voitosta. Kommentit pelistä. No joo. Me luotettiin siihen, että meidän peli riittää. Että vaikka eilen hävittiin, niin oltiin kuitenkin, tai pelattiin kuitenkin voitosta ihan loppuun asti. Että tänään kun selvittiin tuosta alun ekasta kympistä, missä Tepsi antoi kovan paineen, niin sen jälkeen kyllä peli kääntyi meille ja oltiin kyllä loppupelin päällä. No tosiaan eilen alle vuorokausi sitten 1-4 tappia, nyt sitten 4-0 voitto, niin mitä tuossa yöaikana oikein tehtiin, että tämmöinen muutos nähtiin täällä jäällä? Me jännitettiin eilen sitä eka finaalia ja tänään oli sitten paljon rennompi ote, että huomattiin, että on ihan vaan jääkiekkoja ja kaikki jääkiekon lainalaisuudet toimii ihan tässä finaaleissakin. Nyt sitten maanantaina kolmanteen peliin Turkuun. Mitä ajatuksia tuosta matsista? No, meidän täytyy ainakin yksi peli voittaa Turussa. Siitä lähdetään ja vietetään nyt äitien päivä ensin ja mennään sitten maanantaina Turkuun. Juuri näin. Ei muuta kuin äitien päivän viettoa ja jännittämään kolmatta finaalia. Ei muuta kuin tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitos. Sitten Odet. Hyvin tulee kaista vapaaksi. Sebastian Repo iskee siitä. Tulee laukoon. Rämö torjuu. Jäähy on kuitenkin tulossa. Se tulee TPS:lle, joten kun 10-14 on pelattu. Ja samalla Lajunen takaisin. Joten sitten ollaan tasaviisikoin ja Liedes kokee heti kovan taklauksen. Ja vähän tuntuu sinne käsivarteen olkapäähän jotenkin, kun Liedes poistuu vaihdon puolelle. Sitkeästi kiekko sisään. Siitä Pyhtiän levitys hyvin toiselle puolelle, mutta sitten jälleen katkon paikka ja siitä lähtee Mattila ja polkaisee läpi ja joo, Mattila vie ja siinä on häirintää ja vielä Hakulinen maalin edustalla ja nyt se on se rangaistuslaukaus. Siinä on toinen läpi ja jo nyt sitten Lukolle alivoimalla. Robi Press, joka on voittomaalikilpailuissa ja näyttänyt rankkareissa muutenkin omia taitojaan. Mikä on ruotsalaisen ratkaisu? Vietti rysty puolelle ja mikä uitto sisään! Rangaistuslaukauksella Lukko johtoon 1-0 ja maalintekijänä Robin Press. Saarla avaa hyvin Odet. Tulee ne liukuun, Ivarsson ohjailee hyvin ja sitten tulee kova taklaus Sebastian Repo. Pitäisi olla jäähy, toi oli kiekottoman miehen estäminen. Ei nouse kättä pystyyn. Saarella pitää hyökkäysalueella. Kokee, että hänellä on iso vastuu.
Vastuu on myöskin Pyyhtiällä, joka laukoo eikä olla kaukana tasoitusta. Siellä taitaa joku sivun rautakin kilahtaa. Oli melkoinen maskikin vielä omista pelaajista Lehtisen edessä. Ja näin se todellakin on. Ja siitä Jasu ottaa aloitusvoiton. Hyvin haistelee kuitenkin tämän Saarella. Ja sitten Repo. Repo tyhjä maali. Onko ratkaisun makua? 2-0 Sebastian Repo tyhjään maaliin. Siinä tarjoaa Aleksi Saarella vielä Revolle tuon kunnian. 1.45 jäljellä. Lukko iskee tyhjiin 2-0 asialla Sebastian Repo. Ja Rämö pois maalilta luonnollisesti. Koivistoinen heittää. McKessner liedessä. Taistelee keskialueen puolelle, yrittää itse. Skalitskin tulee tyhjä maali edessä ja siitä 3-0 ja nyt tämä homma on sitten paketissa. 1.14 varsinaista peliaikaa jäljellä. Pavol Skalitski katkaisee myöskin kuuden ottelun maalittoman putkensa. Kiekko rännii toiselle puolelle Glocken ja sieltä Intonen taklaamaan. Vielä tulee Janatuisen loistava riisto. Peli sinne toiselle puolelle ja TPS saa maalin eteen ja saa sieltä sen yhden maalin. Arne Intonen taistelee maalin edustalta. 9 sekuntia toki enää kellossa. 1-3, mutta ei pelaa Lassi Lehtinen ainakaan toista nollapeliä finaalisarjassa putkeen. 1-3. Loppunumerot taululla. Lukko ottaa sarjassa toisen voiton. Ja huomenna sitten Turussa neljännessä finaalissa mestaruus on ensimmäistä kertaa runkosarjan voittajalle Rauman Lukolle katkolla. Pressi, jonka tarjoaa tietenkin Turku Energia. Ja kommentoinen aloittaa Lukon valmennuksesta Erik Hämäläinen, onnea kiinnityksestä. Ja sitten kommentteja illan pelistä. Miten näit ja koit? No joo, meillä on vahva alku siihen. Ja TPS sai 3 jäähyä, me ei saatu maalia tulosta siihen, niin tultiin vähän kärsimättömiksi ja ei saatu ihan sellaista peliä, mitä oltaisiin haluttu, että syötöt ei ihan napsunut kohdalle ja eikä saatu semmoista hyvää vauhdikasta viisikkopeliä, mutta kaiken kaikkiaan kova vääntö, tasainen ottelu, saatiin tuommoinen puolustustaisteluvoitto tuohon sitten ja ollaan kyllä ihan tyytyväisiä. Tämä riittää. Huomenna jatketaan. Kiitos. Kiitos. Jatketaan Turku Energian tarjoamaa 3. finaalin jälkeistä lehdistötilaisuutta. Raimo Helminen, TPS:n päävalmentaja, kommentit pelistä. Peli oli erittäin kova peli ja ihan on. Parannettiin. Mutta ei tarpeeksi. Lukko on erittäin hyvä joukkue. Voitti tänään. Huomenna on uusi koitos. Kiitos, Raipe. Kiitos. Koivistoinen kiire tulee. Lajunen yrittää nopeasti maalille. Ja sitten lähtee Hakulinen. Tuleeko kahdella yhtä vastaan? Koivisto on mukana. Takaa tulee Koivistoinen. Ja Rämön erittäin tärkeä torjunta. Tupla torjunta ja kiekko maalin edustalla. Ja Haapanen selvit. Andrei Hakulinen. Kiekko viivassa Bresi ja Mailakin menee kahteen osaan sinne maalin eteen. Koivisto napauttaa ilmasta 1-0. On siellä hereillä maalin kulmalla. Ja katsotaan vielä, tarvitseeko tässä edes tarkistaa mitään korkeita mailoja. Mutta Toni Koivisto avaa hanat tässä neljännessä finaaliottelussa, kun 11-01 on pelattu. Skalitski. Tulee keskialueelta vielä hyökkäysalueelle, kääntö keskustaan Pospisil ja takatolpille, mikä koulumaali! Julius Mattilan uran ensimmäinen pudotuspeli osuma ja se pelataan kyllä sitten tyylillä sinne takatolpille ja aivan tyhjiin saa Mattila laittaa 2-0, 16-08 pelat. Riisto Tammelalta. Haapanen puolestaan antaa kovuutta siihen ja sitten tulee Pärssinen, Riisto kiekko. Pärssinen lähtee haastamaan hyökkäysalueella. Brese seuraa. Edelleen Pärssinen, vahva suojaus, pelaaminen. Sitten Pajuniemi tulee maalin eteen. Pärssisen paikka.
Ei ole Pärssinen, vaan on Iversson, joka kurkkaa siihen maalin kulmalle. Sitten Petmanin taklaus ja jälleen Lehtisen torjunta. Nyt oli sitten erinomaista liikettä. Nyt oli päätypelissä sitä liikettä. Oli ristiinluistelu, oli koko viisikon aktiivista osallistumista. Larsson, uusi tulitus tulee, sekin jää Petmaniin. Nosto vielä, Larsson nappaa alas, levitys, Kessler laukaa kavennusmaalin, aivan alan aakaan sivaltaa, ja se on palloseuran kannalta iso maali, kun asialla on Jose Kessler, 1-2. Keskialueelle vielä Odet kamppailee kiekon Lukolle, ja sitten Risto, Pärssinen hyökkäys alueelle, laukaus tulee raudoista ulos, ja siitä kääntää Odet. Siinä ei ole tuomarille mahdollisuutta. Jää tilanne ja Pärssinen. 2-2 ei ole kaukana. Katsokaa tätä tilannetta. Yläputkessa Ismo Optikolle. Sitten ei kuulunut ääntä. Ismo Optikolle teemalla mennään eteenpäin. Lukon toinen ylivoima. Hyvä voitto Pärssiseltä aloitukseen. Anttalainen laukoo tämän ottelun tasoihin. 23 pelattu ottelun toista erää. Anttalainen aloitusvoiton jälkeen ja TPS tulee kahden takaa rinnalle. Painetta tulee edelleen Pyyhtiä ja sen jälkeen Pärssinen. Pospisin laidalta vastaan ottaa kiekon. Siitä levitys Skalitskin laidalle, joka puskee siitä Viroa vähän takamatkalla ja Skalitski! Pavel Skalitski vie Lukon jälleen 3-2 johtoon, kun 14.57 on pelattu ottelun toista erää. Pieni siirto ja Skalitski tulee sieltä ja laukoo jälleen Lukon kuskin paikalle. Äsken oli avaimet käsissä, mutta Lukon oli joku vaihtanut sieltä. Hakulinen tulee, Koivistoinen mukana, kiekko maalin eteen ja Koivistoinen 4-2. Ja Lukko tulee jälleen, kun TPS hetken tuntee olevansa hommassa mukana. Niin silloin tulee Koivistoinenkin ja lirauttaa pienet muroihin. Ajautuu liian vaikeaan paikkaan Saarijärvi, Liedes mukana, kapteeni tulee, tyhjä maali, 5-2, 3 eroa ja 3.55 on pelaamatta. Ja nyt on sitten Rauman Lukko, se on ennolla otteella nyt kiinni kevään 2021 Suomen mestaruudessa. Heikki Liedes, 5. maali. Nyt pitää saada nopeaa kavennusmaalia, muuten se on hopeinen kevät palloseuralle. Sebastian Repo kahdessa edellisessä tyhjiin antaa paikan ja Koivistoinen sinetöi 6-2. Ja kyllä nyt on pakko sanoa, että TPS ei tule enää tästä nousemaan. Ja sen näkee nyt tuolta Lukon penkiltäkin 4 eroa, 3,5 minuuttia aikaa. Ja Eetu Koivistoinen tänään 2+1. Nyt Repo antaa puolestaan Koivistoiselle sen paikan. Odotetaan aika pois ja voidaan julistaa, Rauma Lukko on Suomen mestari keväällä 2021. Se voittaa liigahistorian ensimmäisen mestaruuden ja 58 vuoden odotus Raumalla on ohi. 63 SM-sarja mestaruus ja nyt 2021. Lukko on Suomen mestari. Siitä lähtee kapteeni Heikki Liedes ja Kanadamalia matkaa tästä Raumalle ja upea ele. Toni Koivisto saa sen välittömästi. Loistavaa Heikki Liedes. Me otetaan sieltä TPS-haastatteluun Raimo Helminen, Raipe. Päällimmäinen tunne on tietenkin pettymys, kausi on paketissa, hopeinen mitali, mutta miten summaa tämän uskomattoman matkan, jonka te olette tämän joukkueen kanssa tehnyt? No, kyllä. Pojista voi sanoa, joku viisas sanoi, että meidän pojat ei hävinnyt, että ne vaan ei voittanut nyt tänään, että tosi ylpeitä. Tosi ylpeä ollaan valmennusjohto jätkien venymisestä ja vanumisesta ja tuosta taistelusta päivästä yksi tähän päivään saakka, että sillä ihan uskomaton fiilis, että olla työskennellyt niiden kanssa ja täytyy kiittää tätä meidän valmennusjohtoa, kaikki meidän koko ryhmä. Salo, Rintanen, Moisanen, Hietaniemi, Rosendahl,
niin ihan uskomatonta väkeä tekee töitä. Meillä on synkannut hyvin ja varmasti on ollut kans, meistä on jotain apua ollut pojille niin kuin, että mitä me on tehty. Että. Mä uskon, Raipe, että teistä on ollut isoa apua tonne kuule. Sitä on ihan turha edes vähätellä. Raipe, näin turkulaisena sanoisin, sä oot hieno mies. Kiitos, kiitos. Raipe, ei muuta kuin onnittelut. Tää hopea varmasti kääntyy hymyksi vielä jossain vaiheessa. Ja Raipe, toivottavasti me nähdään sut näissä ympyröissä hyvinkin pikaisesti. Kiitos ja vielä onnittelut upeasta kaudesta. Kiitos, kiitos. Kiitos, Raipe. Täällä on ilo ylimmillään ja meillä on suuri kunnia ottaa ensin Suomen mestari päävalmentaja Pekka Virtam tuolta kaukalon laidalta. Peksi, ensinnäkin aivan mielettömän isot onnittelut. 4 vuoden projekti on tullut päätökseen mestarina. Avaa ihan omin sanoin tämän hetken tuntoja. No joo, helpottunut. Helpottunut olo tietenkin, että ei saatu sössitty tätä ja en saanut sössitty tätä sitten taas itsekään, että nämä vastokäymiset vähän tässä arvelutti, mutta peli oli vähän karkaamassa käsistä, mutta onhan se nyt hyvä fiilis, pitkä työ, pelattu aika todella pitkään, hyvää jääkiekkoa, 1,5 sarjan kautta Suomen parasta kiekkoa ja sitten tilanne, mikä lopuksi saatiin sit luotu näihin playoffiin, että meillä ei ollut kuin hävittävää, niin jokainen, joka yhdenkin psykologikirjaa on avannut jossain kohtaa elämä, niin ymmärtää, että se on lähtökohtana kaikista hankalin. Ja pystyttiin parantaa huonojen pelien jälkeen aina silloin, kun eniten tarvittiin, jopa tänään taas eilinen vähän ihkeä, tultiin tämä peli tosi hyvin Tapparasarjan tappion jälkeen. Tepsin eka voiton jälkeen todella hieno kiekkojoukkue ja todella sitoutunut. Täynnä hyvin pelaajia, hyvät pelaajat yleensä voittaa sitten loppuviimeksi kuitenkin. Ja kunnia kuuluu heille. Kunnia kuuluu totta kai heille, mutta se kuuluu tietenkin koko tiimille. Niin minkälaisin asioin sä kuvaat tätä teidän joukkuetta? Mikä siitä on tehnyt Suomen parasta kiekkoa pelaavan ryhmän? No siinä on niin monta asiaa, mutta tietenkin siellä on pelaajia, jotka on aika pitkään ollut ja se runko rakennettu niin, että kuudet tuli tähän matkaan mukaan, niin ne rupesi pelaamaan niin kuin lukkokiekkoa ja toimimaan lukotavoilla ja nämä viimeiset parit vuodet, että me luotiin kuitenkin sellainen pohja ja kulttuuri sinne aikaisemmin ja sitten se on ollut aika helppoa se, ei varmaan helppoa, siis löytää hyviä pelaajia, mutta kuitenkin ymmärtää mitä meillä puuttuu ja mikä homma täytyy aina paikata ja missään kohtaa ei tullut kukaan kertoa meille, miten meidän pitäisi tehdä tämä asia, vaan sopeutui tämä tosi hyvin. Peli oli aika hyvässä kuosissa viime kauden jälkeen, niin pystyttiin aika paljon panostamaan tuommoiseen niin kuin ryhmähenkeen ja erinäköisiin ryhmätöihin ja tutustumiseen, ja mikä kasvatti tätä joukkoa niin kuin vielä yhtenäisemmäksi niin kuin jää ulkopuolelle. Se oli vahva kaveriporukka, joka teki toisilleen loppuviimeksi. Veljeydestä ja ystävyydestä ja rakkaudesta toisia kohtaan. Se on iso arvo ja mahtava voima. Pekka Virta, mä olen ensinnäkin sydämen pohjasta onnellinen, että sä seisot siinä. Olet Suomen mestari tämän pitkän uran varrella ja annan isot onnittelut. Kiitoksia erittäin, erittäin paljon. Ja ikätäs moi, Pekka. Moro, moro. Mä oon niin pirskatin ylpeä siitä, että mitä sä oot tuonut Suomi jääkiekkoon tällä hetkellä. Siellä on niin monta hienoa juttua, mitä toi peli pitää sisällä. Että oot antanut hyvät askelmerkit ympäri Suomea monelle valmentajille. Kiitos. Kiitos, Pekka. Kiitos teille. Kiitos oikein paljon. Matka jatkuu.